Resident Evil 4. Ja oikein hyvää päivää arvoisat katselijat, ja tästä lähtisi sitten lisää Resident Evil 4 pelailua juurikin siitä kohdasta, mihin viimeksi jäimme. Ja kuten näkyy, ostin uuden haulikon nimeltänsä Striker. Pääsee kurmuttamaan feikki zombeja ja muita öttiäisiä oikein olan takaa entistäkin kovemmin. Vissiin tulee ihan hyötykäyttöön heti kättelyssä, kun täällä nämä surisijat vähän surisevat kivasti korvissamme. Mutta se on aika kaukana, että tää on vissiin vähän enemmänkin semmoinen lähitaistelua se, kun se mun edellinen haulikko, se oli semmoinen pidemmän matkan haulikko. No, antaa tulla vaan. Mä oon melkein valmis. Onko nämä edes vihamielisiä? No ei oteta siitä selvää. Annetaan niille mahdollisuus olla meidän kavereita. Jos ne ei koske muuhun, niin mä en koske niihin. Miksi ne pitäisi tappaa, jos ne ei halua paha? Mikäs tän on? The two lights shall shine lights on a new path. Ahaa. Onko tämä jokin busle-vihje? Mitä siinä luki? Kaksi valoa. Sunlight on a new path. Kaksi valoa valaisivat tien uudelle tielle. Okei. Okay. Käyttekö te päällä? Kyllä ne käy. Kyllä ne käy. Ai! Niin, tässä ei voi. Mä oon nyt tässä viimeiset 3 viikkoa pelannut tätä Mass Effectia. Ui, saati, nää käy päällä. Ninja. Joo, siis tosiaan tuli ostettua toi Mass Effect Trilogy. No 4 viikkoa, kuukausi sitten. Nyt mä sen oon jo toisaalta pelannut läpi. Kaikilla lisureilla varustettuna, niin joo, Mass Effectia tullut pelattua tosiaan. Niin siinä kun pystyy, siinä kolmannessa osassa pystyy silleen hyppiä, tekee kuperkeikkoja ja väistää pahiksia, niin tässä heti oli rämpyttämässä X, että hyppää sivulle on väistää. Se eipä onnistunutkaan tässä sitten. Ei. Onko teillä kokemuksia Mass Effectistä? Voin sanoa, että saattaa olla oikeastaan mun lemppari pelisarja, mitä on. Mä en sano, että se on mun suosikkipeli. Last of Us pysyy suosikkina, mutta se on niinku pelisarjana paras. Et mä en osaa sanoa niinku, että mikä niistä kolmesta Mass Effectistä on niinku paras peli. Niissä on, jokaisessa on omat puoleensa. Tykkään kyllä jokaisesta. Se on niinku kokonaisuutena Mass Effect on mun suosikkipelisarja. Mut Last of Us suosikki peli. Joo. Et voin kyllä suositella kaikille, ketkä tykkää tarinapainotteisista peleistä ja erityisesti skifistä. Vähän niinku videopelien Star Wars, mutta parempi. Tuleeko näitä ihan loputtomasti näitä surisijoita? Siitä vähän näyttää. Suosittelen kyllä lämpimästi ihan kaikille. Todella hyvä peli, mutta ei nyt keskitytä siihen Mass Effectiin, vaan keskitytään nyt näihin surisijoihin ja Leonin seikkailuihin. Siellä on joku mun takana. Joku on minun takanani ja edessä. Enkä pidä siitä yhtään. Hyvä viha näitä ravistelukohtauksia. Jos mä vaan juoksen näitten ohi. Ahaa. Mille sovi tämä? Nyt joku tuli maahan. Sopii mulle. Die you bitch! Ei tarvitse puukkoja tepsiä kuitenkaan. Niin hyvin kuin niihin zombeihin. Tai no ihan zombeja. Perhana. Ai se kuulikin. Hyvä. Ei tarvi lataa ihan niin usein kuin sitä edellistä haulikkoa, kun on 10 kuttia. Nyt tulee näitä ihme punaisia hyskiä. The two lights shall shine light on niin new bad. Joo, me tiedetään se jo.
Tuolla on peili. Miettikää se jotenkin siihen. Onko täällä jotain vipuja, mitä mun pitää? No joo, peräännytään ihan suosiolla, moi! Ai niin, onhan mun tää potkukin, jos nää tulee turhan lähelle. Joskus kannattaa juosta, ei aina tarvitse taistella. Perääntyminen on paras puolustautuminen, minä tiedän. Antaa tulla, mä oon kyllä täällä vähän kämpiskelenyt. Olen kyllä valmis. Nyt oli iso joukki. Ne kaikki jäi tonne. Nesset. Tulasia silmiä kyllä nyt tulee. Kyllä yhtään muista mihin niitä piti yhdistellä. Joki lyhtyi. Mut mulla ei oo kyllä semmoista juttua mihin ne voi kiinnittää. Tuleeko se takas ylös? Ei, se tippui sinne. Anda tulla vaan! Minä ja Strikeri olemme valmiita. Oletteko te? Ai ai! Oi! Ninja! Ei! Ui! Noin hienosti. Olisiko siinä ollut viimeistä? Ei varmaan, mutta ainakin saa hetken lepotauko. Tosiaan. Minnes täällä pitää mennä? Katsellaan vähän karttaa, suunnistellaan. Niin siis, joo, se ovi, mikä saa sen saman tekstin kuin se ihme patsasti, eli sinne pitää mennä. Vissikin täällä. Ja täällä pitää käydä tekemässä jotain, musta vähän tuntuu siltä. Nyt käydään täällä ensiksi. Vettä. Kammottavia hieroglyfejä. Sopii mulle. Mä en kyllä ole varma, että haluanko mä koskea tuo, mutta sehän on ihan matala. Eihän sieltä nyt pitää kimppuun hyökkää. Toivon niin. It's switch of some kind. Press it, yes. Oho. Nää, ja sieltä tulee lisää tietenkin heti. Antaa tulla vain. No, hopi hopi. Ei mulla koko aikaa. Mulla on Ashley pelastettavan. Surisee niin vietävästi, mutta ei missään näy ketään. No, juostan. Aika panoksia. Mitä panoksia? Chakaali. Ei, kyllä haluan. Chakaaleita löytyy, mutta en tarvitse niitä. Pistoli tai kiväri, niin olisi jees. Mutta siis missäs joo täällä? No joo, no mennään. Annetaan niitten surista siellä. Otetaan sitten kerralla fightti kaikkia vastaan. Jees. Sesam aukine. Vai miten se meni? Aika tehokas valo. Sulattaa metallia oven. Ai jaa, nyt ne tulee ihan... Hei! Varon, dude! Ei nyt tarvi ihan noin lähellä tulla. Noin se sujuu kun... Joo, teitä on nyt ihan... Joo. Koko perhe päätti tulla kyläilemaan tänne vai hä? Onks koko sukku mukana? Kyllä, Strikerissa riittää virta. Ai, nyt... No okei. Okay. Nyt alkaa vähän kuumottaa liikaa, että lähdetään juoksuun. Ei ne kipittävät siellä likaisilla tassuilla minun perääni. Kyllä me täytyy katsoa taakse. Tai en katsokaan vielä. There's switch. Press it. Yes. Ja Leon katosi mystisesti. Oi, onko nämä aseja? Ah!
You are dead. Kyllä, ne ovat tansoja. Ai! Okei. Onko ne miten lähellä ne heinäsirkat? Ne ainakaan enää surisa. Joten ne ovat hyljenneet minut. Steady. No. Run. Oi. Tää. Pepussa, kun täytyy erikseen painaa nappia pysähtyä siihen puoleksi sekunniksi, että voi... Että Leon osaa hypätä alas. Miksi se voi vain juosta? Automaagisesti. Niin. Joo, tässä on turvallista, okei. Okay. Joo. Mitäs pelejä odotatte niinku nytten? Näitä tulevia suurjulkaisuja. Itse ainakin odotan kaikkein eniten tota... Mitä toi vipu teki? Ei mitään. Sitä ei voi enää vääntää. Vaikeutti vaan asioita vai? Itse odotan eniten tota Bungien, eli entinen Halo-pelien tekijä. Tota, niitten uutta peliä sen niminen kuin Destiny. Vaikuttaa ihan kivalta. Räiskeeltä, räimeeltä. Julkaistaan myös siis PlayStation-konsoleille. Bungie on vähän vaihtanut kelkan suuntaa. Tosi kyllä, ne tulee Xboxillekin se Destiny, mutta... Joo. Tässä nyt taas haiskahtaa jonkin näköinen bossin. Ai. Oliko se joku kerättävä juttu se? Well shit. Shit happens. Tuskin se mikään... Huippu. Tärkeä oli. Vai olikohan se sitten se vaan se nappi, mitä mä niin painoin? Mä en tiedä, kertokaa te. No eikö se on siellä vielä, että jos sen saa otettua siitä? Kyllä sen saa. No hyvä, en menettänyt mitään. Royal Insignia. Katsotaas, mitä se tekee. Ei, väärä nappi, ei vieläkään osaa näitä. Missä olet? Siinä. The markings on the backside of this piece indicate that it was once set in something. Haa, voiko sen laittaa tuohon kruunuun? Ehkäpä. Kyllä voi, hienoa. Nyt se on oikein nätti kruunu. Crown with the royal insignia set on it. Siis mun pitäisi löytää vielä tommonen yksi sininen timantti toho. Vielä, niin sitten olisi kruunu valmis. Ja valmis myytäväksi. Aha, täällä onkin myyjä juuri sopivasti. No nyt tulee herpeä kyllä. Aa, mikäs tämä on? Täytyy juoda ennen kuin rupee lueskelemaan. Letter from Ada. No niin, mä ajattelinkin, että milloin nähdään Adaa. Sitten on varmaan ainakin yli 5 jaksoa videota viimeksi, kun nähtiin Adaa. No niin. Once a plague egg hatches, it's nearly impossible to remove it from the body. But if it's before it hatches, then it can be neutralized by medication. If it does hatch, you might be able to get it out by surgery before it turns to an adult, but it won't be easy. There's high chance you won't survive the operation. As far as I know, the girl was injected with the egg before you. Her time is ticking. You should prepare yourself for the worst case scenario. Mikä oli Adan tehtävä täällä? Onko se vaan niinku
hengailemassa täällä ja riehumassa? Vai onko hänellä jokin suurempikin tarkoitus? Welcome. Ei spoilereita kommentteihin, kiitos kuitenkaan. Onko mulla minulta mitään timanttia täällä? Mitä voisi myydä? No joo, no mä myyn nää 7. Is that all, stranger? Thank you. Ja nämä myös. Is that all? Thank you. Sit saas 10 000, 27 000. Ehkä mä vielä odottelen, että jos mä sattuisin löytää jotain hauskaa noin. What are you buying? Tai lisäystä. No niin, uusia uppia, jees. Tämäkin on aina jees, mutta... Mä tätä vähän kehitettyä. No mä otan nyt damagea ainakin tähän haulikkoon, koska... Thank you. Siihen mulla on eniten panoksia tällä hetkellä. Laitetaan nyt Black Tail. Is that all? Thank you. Sinne taas meni kaikki rahat. Mutta eikö se ole vähän tarkoitus? Se rahan tarkoitus, että raha vaihtaa omistajaa. Ei se maailma sillä lailla pyöri, että kaikki säilöisimme rahat pankkiholveihimme niin kuin Roope sitä tekee. Eikö se niin ole? Ei väärä nappi. Pistooli mulla on ihan kivasti. Käytetään pistooli nyt vaihtelun vuoksi. Mennään pelottavasta linnasta vielä pelottavampaan linnaan. Okei. Eikä vähän suudistusta. Okei. Tää saattaa tulla taistelua. Mutta tämä on minun pitää mennä. Saattaisi olla aika hyvä bossipaikka, kun tää on tämmönen sokkeloinen. Ai, no. Hei, teitäkin näkee taas vaihteeksi. Mukava tavata pitkästä aikaa. Eikohan niin, olihan teitä siellä luolassakin. Perhana. Nyt jo pääsee unohtumaan. Joo. Minä osaan ampua. Tiedän sen. Kiitos kehuista. Okei, onko täällä mitään ylläreitä? Ei. Mikäs tämä on? Spinelli. Spinellit on aina jees. Täällä on riehuttu vähän enemmänkin kuin koko talo sortunut. Tai linnu. Hei jes, kivääriin panoksi. Ne on hyvä juttu. Hi guys! What up? Nothing, okay. Onks mulla jotain hauskaa, mitä voisin heittää niitten päälle? Kattakaa näitä flash-granaatteja. Vissiin pitäis alkaa käyttää näitä vähän useemmin. Mä et oo kertonut ihan sikana. Tulikraatti. No heitetään yks tulikraatti tonne, niin saadaan sille ehkä pari tyyppiä. Toisaalta mä en vaan osaa näitä käyttää ollenkaan. Mä en osaa käyttää näitä. No voi vitsi. Okei, lähdemme kivääriin nyt. Käytetään tätä pistoolia. Ja aloitetaan teurastus. No ei, vähän voi vaan tässä alkaa pudottaa näitä täältä kivasti. Ei vitsi, tässä kestää. Hei, nythän mä voisin heittää tulikraatin tonne. Koska... Nyt ne on yhdessä kasassa. No kyllä ne alkaa kuolla sinne. Pikkuhiljaa. Ai vitsi.
Hyi, saa kyllä. Noin. Nyt te kaikki varmaan tulette tätä. Ylös. Okei. Okei. Voi saakeli teitä. Ehkä mä nyt rupean lataa tuota. Okei, missä te nyt olette? Onko te jotenkin järkevästi siellä? No sinä et. Eihän tässä nyt tehdi. Kyllä ne kuolee sieltä, pikkuhiljaa. Okei, nyt tulee tää kaveri. Tulee ihan varovaisempi. Miten luutit vaan alkaa katoamaan vissiin? No ei, tää on vika. No ihan hyvinhän tää meni. Hyppätä alas, kiitos. No hyvä, kuka ei ollut mun takana. Olin kuulevinani askelia. Joku ois ollut ovella ja hiipinyt mun taakki, mutta ei. Olinpas ovelampi. Mä haluan käydä katsomaan mitä täällä on. Hei, kaivo. Jossa on kristalli. Okei. Tässä on vaan toinen tähdistyspaikka. Nää ja lisää flaskraatteja, jes! Niitä mä tarvitsen todella paljon. Ovat vitsi niin hyödyllisiä, että... Okei, mikä tää on? Oo, salareitti. Pitääkö tänne kenties mennä vai onko tämä joku ekstra vai hä? Kärme. No hyvä. En vielä mene tuonne kuitenkaan. Alkaa tulla nälkä tässä pelatessa. Mutta joo, mitäs tää tekee? It's locked. Offer the sacrifice to the lion. Okei, no mennään hakemaan uhrilammas täältä. Ei yhtään kamottavasta tunnelista, mutta mennään sinne. Lisää mutkia matkaa, no niin. Seuraavaksi varmaan tulee jotain muumiota sitten vastaan, vai? Mitäs tää sanoo? Up ahead rests the offering to the lion. Okei, ja se ei varmaan tule olemaan mikään helpoin homma hankkia. Otan haasteen vastaan. Yritän suoriutua siitä parhaani mukaan. Se näkyy jotain liikettä. Kyllä, joo. No ei tää nyt pahalta näytä. Karhua asua kyllä riittää. Okei. Mitäs mä voisin olla ovella ja harhauttaa nää menemään omiin ansoihinsa? No, kautta. Ei vitsi. No niin, sehän joku jujuhan tässä piti olla tietenkin. Niin se kuollukkaan. Ai näin vissiin karhuansoihin meni. Ai hä? Siellä se pärisee. Ei näy. No siellä. Nähä, jääkö se jumiin? No jos se jää jumiin, niin hoidetaan se sitten kiväärillä. Nyt kun kertoo panoksiakin. Okei, missä luuraat? Ei oikein näe muuta kuin vaan se moottorisahan terä. Parempi tähystyspaikka.
No niin, täältä näkee hyvin. Hei, se on pussipää. No, joo, se jää jumi. Eiks ne osaa mennä tikkaita? No, sopii mulle. Noin. Se vaan nousisi ylös, kenties. Osaatko nytten käyttää tikkaita? Ei se osaa. Voi vitsi. No, se on ihan helppoa, kun peli helpottaa. Niin, montas vielä halut. Oliko se siinä? Pitäis olla. Okei, no mennään soitelemaan nämä muut kaverit täältä. Joo. Ei vitsi, nyt täytyy vaan mennä nopeasti sinne, koska se luutti katoaa sieltä ajan myötä. Ei, kyllä se on vielä. No okei, hoidellaan nämä muut tyypit ensin. Koska mä haluan ton moottorisahan tyypin luutin. Säkin jäät jumiin. Sä et sen tässä. Täytyy hyvä, kun nää ei pysty astumaan noihin karhuansoihin. Mä pyytän torakoita, kun torakat pystyy elää useamman päivän ilman päälle. Okei, pystyis näyttely hyppää mitenkään, ei vissi. Joku on tulossa. Missä? Emme näe. Kuulen askelia vai ovatko ne vain minun askelia? Vissi. Joo, on askelia. Nyt täytyy olla varovainen. Mitä mä en kyllä osaa olla. Kiitos kullasta. Ei, mitä muu tonne on jäänyt? Joo, kyllä olen samaa mieltä. Onhan se vieläkin se jumissa. Onhan. Oh. Ah. Paras kaverini. Aivomato. Voi vitsi. Vitsi! Nyt et Leon kuole! Perhana. Mennä herbeä ihan turhaa. Striker! Sitten kenties tänne. Ei vitsi, onks niitä kaksi? Onko niitä hitto kaksi? Niitä on muuten kaksi. Hoidellaan tää nyt eka. No sehän mutkisti asioita. Toivottavasti toi nyt kuolis. Hikka, sori. Onneksi minulla on Striker. Joka iskee paatuneimmankin zombin maan. Mitäs teillä on? Check. It's locked. There's gotta be a key around here somewhere. Ei, se ei kuollu vieläkään. Joo, siellä se päristelee. No kiva. Mennään sanon moro. Hello. Sup? Ei vitsi, ohi meni kiinni. Ei, nyt tääkin tulee alas. Se taas kuolla. Jes, hyvä. Joku on mun takana. Ei ookaan, hyvä. Jes, nyt mä saan hienot lootit. Ah, 10 000. No, no joo, onhan toi ihan jes.
Ai moi. Te ette ole tervetulleita tänne. Pahoittelen. Teitä ei ole kutsuttu. Ovi kiinni. Tästä tulee huvikseen flashcraftti. Mitä nää tekee? Stunnaa vaan on. Niinkö? Sinun voi mennä potkiin niitä. Otta se. Tai kuinkin niin. Onks täs jotain? Ei. Ai jaa, moro. Mistä sä tulit? Niin vitsi. Hyvä ei tullu matoa. Mä sä kuoli? Sä et kuoli. What? Mitä vitsiä? Mä oon mun jalka ja sit tulee mato päästä. Okei. Okay. Mielenkiintoista. Ja huti. No. Yep. That's how you do it. Yes. No niin, nyt päästään vähän luuttimaan paremmin. Joo, noin tynnyrit mä otin tosta. Mä otti. Voi katsoa, ettei täällä oo jotain ansoja vielä. Kiintytsen maa. No niin, tietenkin tulee lisää porukkaa. Aa, jees. Saadaan vähän lisää hilttiä. Knock down. Ei vitsi! Mä olisin vaan voinut tiputella niitä. No. Ai jaa, ne osaa tommosenkin kai. No, okei, okay, sopii mulle. Paras taktiikka, mitä tässä pelissä on. Se mikä ei oo parasta on se, että Leonin käsi menee ton kiven sisällä. Kohti joku hyppää mun selkää ja raastaa mun hengen. Leonin hengen. Toni, onko vielä halukkaita? Haluatteko te puukon nämä? Kyllä haluatte. Oi, kiva. Mä oon aina valmis tarjoamaan puukon teidän naamaa. Näin ikään. Ja noin se homma hoituu. Noin se homma hoituu. Hei, miksi te aina nää jää tänne? Okei, ei mitään. Ui, auki. Eikö teitä mitään? Kyllä teitä jäi. No joo, no mennään tsekkaan mitä täällä. Tänä ei vielä. Siellä ei ole minkäännäköistä tallennuspaikka. Wow, tää on pitkä. Miks tää on näin pitkä? What? What is that? No kokeillaan. Kyllä käytössä. Kolmikneljä minuuttia on mennyt, pitäisikö jatkaa? En tiedä. No jatketaan nyt hetki. Mitäs juonia täällä nyt on sitten? Mitä tällaista? Voiko näin ampua etukäteen? Ei. No, okei. Okay. Joo, mitä nää on? Hei! I'm not ready yet. Oi, saakeli. Ja kaks. Ja yks. Ei nyt ei avata mitään. Yes. Ei. Mä tiedän, että tykkäät musta, mut
Teidän pitäis vähän hillitä teidän tunteitanne. Ei ihan noin lähelle sattu. Ai. Okei. Okay. No, hyvä, hyvä. Arvostan kyllä, että kuuntelitte. Ja että arvostatte mun toiveitani. Hoi! Oikein kultakätkö. Money, money, money. That's so funny. Mä vissiin nyt pääsen enää taakkepäin savettaan, niinköhä? Niinköhä? Tää peli pakottaa mut jatkaa tätä videota. No jatketaan sitten. Okei. Tästä taas tulee 1001 örkkiä mun kimppu. Kimppun kohta. Näyttää taas semmoiselta taisteluareenalta. Tuolla jotain. Melkein missasin. Spinellin. Pääsiäismunan. Hei, nyt tuli pääsiäinen justiinsa viime viikonloppuna. Saitteikos paljon suklaamunia? Take. Ai. Okei. Okay. Onks tässäkin jotain sitten? Ei. En mä tiedä, mä vaan huomannut sitä kiiltävää sitten siinä. Mutta eikö näissä tämmöisissä, kun avaa tämmöisen oven, niin eikö siinä ole yleensä checkpointti vähän niinku? Oi vitsi, päästään ajaa vuoristorataa. Nice. Okei. Okay. Hyvä, että kaikki on valmiina. Pistooli. No niin, eikö? Matkaan! No ei vai? Hei! Vai pitääkö sitä ampua? Ei mun taidollani. Joo. Noni! Voi vitsi. Vissiin kattis mennä tuohon viimeisimpään vaudun, jos tuntuu. Ai. Että me jää niinku ihan saaroksiin. Nyt toi luut... Ei, nyt toi ihan värpä. Luutti kyllä kiinnostus. Ai, et kuollutkaan. Voi vitsi. Mikä se oli se lauta siinä? Lankku. Häh? Ai. Pitäis vissiin ottaa haulikko? Mitä vitsiä? Moottori saa murta. Moottori! Ei! Hei! Tää ei oo reilu. No onneksi mulla on strikkeri. Ehkä tää on sittenkin vähän reilu. Ehkä se on vähän epäreilu tota kohtaa enemmänkin. Voi juman kautta kun nääkin. Nyt kyllä otetaan vähän herpiä naama. Mä kyllä paljon on saanut, mutta ei ole hetki aikaa pärjää. Ei kuoliks moottori saa. Ei. Nyt lataas kyllä. Nyt kun ehtii. Oi jes, mannu. Kuohle nyt, saatana sikyy. Demon spawn. Ai moi. Mä ihan kaksin kappaleita.
Mä haluan kyllä se... Tai mikä tää on? Ai, sen ois voinu... sen ois voinu, totta, väistääkki. Toinen moottori saa murhaa jäävä. Näinkö mä oikein? Joo, kyllä. Nouse ylös. Ah, joo, se voi väistää. Ei mä en ehkä ottaa noita lootteja, kun koko ajan tulee uutta pahista vaan. No niin, moi. Onks siellä se on? Ei enää. Jos toi tohon jää kukaan. Nyt. Tota, joo. Mä en nyt oikein ymmärrä, mitä tästä tapahtuu. What? Pelimoottori... Ai! Oi! Sinne jäi monta sataa tuhatta kultaa. Sinne ne jäi! Sinne ne jäi! No, pitäis olla semmonen kuin grappling hookki, niin vois Leoni tosta ampua sen kattoja siitä. Tää Indiana Jonesit jo hypätä tonne. Okei. Okay. No, onks tää nyt se sacrifice? Vissiin. We got the stone of sacrifice. Kiitos. Mitäs se kertoo meille, se kivi? A stone object with an engraving of an animal for sacrifice. Okei. Okay. Ai jaa, haulikokuudit loppu. Ei hyvä. Aina silleen, että joko on pistoolista loppu tai sitten haulikosta. Nyt on taas pistoolissa ihan jees. Kutimäärä. Ai, mä oon täällä. No joo, tota... Ennen kuin tehdään mitään uhrauksia, niin... Pistetään pillit pussiin ja... Pussit YouTubeen, niin... Ei muuta kuin toivottavasti tykkäsitte videosta ja viihdytte seurassani. Minun nimeni oli Markka ja nähkäämme sitten taas ensi kerralla. Se on moro ja seuraavaan kertaan. Ja ei ihan vielä sittenkään lopeteta vielä, koska menin tänne luolastoon tutkimaan, oliko minulta jäänyt jotain, niin kuin se Velvet Blue tuossa, kuten ehkä muistatte. Niin tuli tutkimaan tänne, niin täältä löytyy tämmönen salareitti kellariin. Joten mennään nyt tutkimaan tämänkin tästä vielä. Tästä lopuksi. Näin, täällä vissi sit enempää pahiksi ei ollutkaan. Okei. Ahoo. You got the staff of royalty. Okei. Mitäs se kertoo meille? A staff with beautiful decoration. It seems to have substantial value. Nice. Siihen ei vissiin voi yhdistellä sitten mitä. No okei, okay, joo. Noniin. Lopetellaan nyt sitten. Minä käyn sovettamassa tämän ja pistän YouTubeen videoon. Ei kun YouTubeen videoon. Video YouTubeen, anteeksi. Noniin. Se on moro.